Se on valmentaja Tarja täällä, moikka! Lämpimästi tervetuloa Hyvinvointi- ja autopilotilla valmennukseen. Mä olen todella iloinen, että sä olet valinnut panostaa omaan hyvinvointiisi ja lähtenyt yhdessä sitten tähän mukaan. Ei hitto. Valmentaja Tarja täällä, moi! Mä olen todella iloinen. Ei kun. Valmentaja Tarja täällä, moikka! Lämpimästi tervetuloa tähän Hyvinvointi- ja autopilotilla valmennukseen. Hienoa, että päätit ottaa omalle hyvinvoinnille aikaa. Tämä valmennus on suunniteltu nyt sitten just siihen, että tulet saavuttaa ne sun tavoitteet, joista siinä meidän ihan ekassa tapaamisessa puhuttiin. Ja toivon, että niiden tavoitteiden saavuttamisen lisäksi saat paljon lisää energiaa, jaksamista ja palautumista sun arkeen. Ja kaikki tämä ilman, että tarvii ryhtyä supersankariksi. Ennen kuin startataan, niin toivoisin, että käyt täyttämässä tuommoiseen hyvinvointikyselyn, jonka mä oon tehnyt. Se auttaa minua siinä, että saadaan jo heti alusta asti räätälöityä parhaat mahdolliset suunnitelmat, ja toivon, että myös sinä saat siinä vastatessakin jo jotain vähän ajatusta ehkä uudella tavalla omaan hyvinvointiin. Ja mä odotan todella innolla, että päästään aloittamaan. Eli nyt meillä pitäisi olla jo sovittuna kalentereihin tämän varsinaisen valmennuksen starttitapaaminen. Ja siellä sitten käydään myös tarkemmin läpi esimerkiksi sen First Beat hyvinvointimittauksen toteutus. Ja eipä muuta kuin lämpimästi tervetuloa ja nähdään. Moikka!